Jukka eikä sovi heiltä, joka on niillä tulla. Tonnisiin. Siinä olikin kovaa kisaa Valtra ja Ventin kanssa. Ja siinä ensiksi molemmat veti täyden vedon ja sitten ruvettiin ottaa jyviä akanoista. Ja kyllä siinä nyt sillä lailla kävi, että Ventti jäi ihan pikkusen toiseksi. Eli Jukka Äikäs ajoi Vent 828, eli 71.39. Tervetuloa Jukka hakeen palkinto. Ja sitten ison sarjan voittaja Henri Soikka, niin Valtra S352, tulos 77.14. Tervetuloa. Siinä oli ison luokan voittajat, eli siellä oli voima takana. Joo.